Tervehdys kaikille, se on Kaspe täällä ja jeps, tänään nyt kommentaarin parissa ajattelin puhua tämmöisestä asiasta. Mä oon joskus tehnyt videon mun pelihistoriasta tavallaan, taikka se oli oikeastaan kodihistoriasta, eli niin kuin miten mä oon kodea pelannut ja nyt mä ajattelin, että mä tekisin sitten ihan niin kuin sillään, että miten mulla pelaaminen on lähtenyt ylipäätänsä ja miten se on niin kuin alkanut ja mitä pelejä mä oon pelannut ja tää aloitetaan sitten vaan, eli tää kaikki pelaaminen juurtuu siis tosi, mä olin tosi nuori, mitähän mä olisin ollut. Me oltiin muutettu Tampereelle jo, niin se on jotain, mä oon ollut ala-asteella. En muista nyt, onko ollut ykkösellä vai kakkosella vai mitenkä, mutta ala-asteella joka tapauksessa, kun sain tai saatiin meidän perheeseen Sega. Ja Sega, siis sehän on ihan huikea pelikonsoli. En tiedä kuinka moni on täältä pelannut Segalla, mutta taikka ei lasketa tietenkään mitään näitä pelihallia ja Sega-ralleja, siis semmosia ihan Sega sillä pelikonsolilla on varmasti jotkut pelannut ja siinä mulla oli tosiaan Sega Rally, joka on ihan legendaarinen peli. Sitten siinä oli toi Rayman, olisiko ollut, ja Sonicki. Sonicki on ihan huikea, siis se oli ihan törkeä hyvä peli. Muistaakseni mulla oli Sonicki Segalla just nimenomaan, ja tosiaan sitä Sega Rallya, ja sitä pelattiin tosi paljon, ja Silloin just kun saatiin se Sega, ja se oli meillä sitten jonkin aikaa, kunnes sitten noi osti mulle Pleikka kakkosen, ja no sillähän pelattiin sitten tosi monta vuotta, ja siitä on mulla ollut niin monia pelejä, että siis ihan kaikki urheilupelejä ja autopelejä ja muutama tällainen räiskintä. Mä en silloin pelannut vielä hirveemmin mitään FPS-pelejä, mutta NRA:ta ja Midnight Club Los Angeles. Ei Midnight Club Los Angeles, vaan Midnight Club Dub Edition remixi. Siis sitä on pelattu, mä oon varmaan vielä tähänkin mennessä pelannut eniten tunteja sitä peliä. Siis Sampan kanssa me pelattiin sitä ihan päivät pitkät ja se on niin huikea peli. Jos mä vaan pystyisin vieläkin pelaamaan, pelaisin. Mulle on vaan harmillisesti Pleikka kakkosta. Et voi olla, että ehkä ostankin jossain vaiheessa ja uudestaan Pleikka kakkosen ja fiilistele niitä vanhoja pelejä. Sitten silloin oli myös Bondi ja se oli ehkä semmonen FPS-peli ainut, mitä mä joskus silloin pelasin. Mutta tosiaan Segasta mentiin Pleikka kakkoseen ja kakkosta sit hinkattiin monet monituiset vuodet siinä. Ja nyt sitten ollaan tässä kolmosessa ja se mä ostin kolmosen montakohan vuotta sitten. Mä en ostanut sitä läheskään silloin heti kun se tuli, vaan vasta niin kuin vähän ajan päästä ja ostin sen. Se oli eka konsoli, jonka mä ostin omilla rahoilla oikein niin kuin omaksi. On pelailtu tähän asti. Joku kaveri alkoi spämmää mua puhelimeen luultavasti. Mä ehkä tiedän kuka se on, mutta mut joo niin. Joo, Pleikka 3, sen ostin sitten, ja siihen eka peli taisi olla Midnight Club Los Angeles. Eli Midnight Clubia me on pelattu justiinsa Sampan kanssa tosi paljon, ja se on niin hyvä peli, se Rockstar tekee niin hyviä pelejä, että ei mitään järkeä. Ja sit mulla on ollut kolmonen sen nyt, mitenköhän kun mä muistaisin yhtään, onko se nyt 5 vai 4 vuotta, vai mitä se on 5 vuotta, kun mä ei niinku mitään käryä. Tosta voisi ehkä katsoa, jos mulla on. No, en tiedä jaksanko kaivaa, jos ei se ole tässä. Tossahan se on, eli koska tää on tullut tää Midnight Club Los Angeles 2008 vissiin kai, niin sit se on noin about 5 vuotta ollut mulla pleikka, niin jeps. Ja se oli mun eka peli, sit mä en muista yhtään missä järjestyksessä, mulla on ollut niin moni pelejä, mä oon myynyt niitä edes takaisin ja niinku pelannut ihan laidasta laitaa. Et ei mulla ole mitään semmoista, että mä pelaan pelkästään FPS-pelejä ja tälleen, et pelaan ihan laidasta laitaan autopelejä justiin ja urheilupelejä jotain ja sit vähän tämmösiä erilaisia pelejä
niin kuin mä vaan pelaan mitä mua kiinnostaa pelaa. Mua kiinnostaa te kaikki aika lailla. Ei nyt ihan tietenkään kaikki kiinnosta, mutta silleen tosi laajalla skaalalla. Skaalalla ja mun kanavalta voitte katsellakin mitä kaikkea pelejä mä pelaan. Siellä ei ole läheskään kaikista peleistä tehty edes video, mitä mulla on. Että täytyy alkaa tekemään niitä monipuolisemmin vieläkin vaan sinne. Mutta se oli semmonen lyhyt puhelma nyt meikäläisen näistä pelijutskista, että miten mä oon nyt alkanut sit pelailla ylipäätään pelejä tai konsoleita ja tälleen. Tietokoneella mä en oo hirveemmin pelannutkaan, että se on aika lailla konsoleilla ollut vaan nyt. Mut joo, se oli tässä tämmönen pikku historiikkipätkä. Gameplaystä tähän loppuun voin sanoa, että varmasti tässä tuli muutamat jäätymiset ja tälleen, mutta sinänsä aika harvinainen gameplay, että PS3:lla kodi nelosta, että sitä tosi harvoin näkee missään. Koneellahan sitä pelataan kyllä, mutta sanonko mä PC:llä PS3:lla? No pleikkarilla joka tapauksessa, niin pleikkarin kod nelos gameplay oli tässä kyseessä ja vähän jäistää tolleen, mutta ei se mitään, hei. Toivotan kaikille hyvät päivänjatkot meikäläisen puolesta ja se on morjes.